Syyskuussa 2004 saapui Turkuun 6 ruotsalaistaiteilijan, 2 naisen ja 4 miehen ryhmä, jotka edustavat Göteborgissa vaikuttavaa Grupp 54. Grupp 54 pitää kotikaupungissaan yllä Galleri 54, jossa aikaisemmin keväällä esittäytyi 4 artelaista taiteilijaa. Näyttelyn vaihtoa on valmisteltu usean vuoden ajan. Taiteilijaryhmä, johon nykyään kuuluu parisen sataa jäsentä Göteborgin seudulta, on perustettu tasan 50 vuotta sitten, eli vuonna 1954. Sillä ei siis ole mitään tekemistä Studio 54 eikä gallerian osoitteenkaan kanssa. Näyttelyn tekniikat vaihtelevat lyijykynäpiirustuksista videoon ja radioon. Teemoina muun muassa aina niin ajankohtainen militarismin ja median kritiikki, henkilökohtaisempiakaan sävyjä täysin unohtamatta. Kun galleriassa on runsaasti tekniikkaan perustuvia teoksia, merkitsee se usein myös eri äänten taistelua elintilasta. Toisaalta hiljaisemmille teoksille se voi merkitä lisäarvoakin, jonka tuottavat tilassa vallitsevat kilpailevat ääniraidat. Videoinstallaatioiden ulkoiset puitteet ovat joskus niin mielenkiintoisia, että kun huomio pakosta kiinnittyy sisältöön, tuo huomio saattaa olla jopa hieman kiusallista. Tjärstin Bunketorp kaavaili aluksi heijastavansa videonsa vanhaan säähavaintopalloon, mutta tämä suunnitelma osoittautui kuitenkin liian mittavaksi tämän gallerian pinta-alalle. Thank you.
Moi. Thank you.